Hannu Jartikka TPS. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Vuonna 2011 Tappara ei todellakaan ollut huipulla. Edellisestä mestaruudesta oli 8 vuotta, edellisestä voitetusta playoff-sarjastakin 3 vuotta. Se johti muutoksiin ja yksi uusista kasvoista oli myös yksi Suomen lahjakkaimmista junioripelaajista. Tämä on tarina 2 kaudesta. Tarina siitä, kun 40 vuotta vanha ennätys laitettiin uusiksi. Tarina siitä, mistä Tapparan nousu tavallaan alkoi ja miten nousun keulakuvana oli mopoautolla ajeleva poika. Tarina siitä, miten tästä tultiin tähän. Tuttu nimi palasi Tapparapaidan selkeään 7 vuoden jälkeen. Paitsi, että vielä silloin perään piti lisätä loppuliite junior. Aleksander Barkov seniorin Tapparauran huippuhetki oli vuoden 2003 mestaruus, mutta hän edusti seuraa 10 kauden ajan. Kyse oli seuraa ikonista, mutta saman niminen Tapparahahmo oli tulossa junioreista kovaa vauhtia. Se oli tiedossa muuallakin, sillä jo 16-vuotiaana Aleksander Barkov junioria yritettiin saalistaa itärajan taakse. Moskovan Dynamo, yksi Venäjän varakkaimmista seuroista, halusi hänet pelaamaan KHL:ää ja isään yhteyttä ottanut valmentaja tarjosi kärkisentterin paikkaa. Isä Barkov ei kuitenkaan oikein uskonut poikansa kiinnostukseen lähteä Tapparasta, eikä olisi kannattanutkaan lähteä. Jo loppukesästä Barkov pääsi maistamaan ensimmäistä kertaa miesten pelien vauhtia, kun Tappara pelasi harjoitusottelun Helsingin IFK:ta vastaan. Kokoonpanoon tuli viime hetken loukkaantuminen ja nuoren pelaajan puhelin soi tamperelaisessa ravintolassa. Juuri noudettu lounas jäi pöytään, kun jännitys otti vallan. Barkov kiidätettiin toimitusjohtajan auton kyydissä Kotkaan antamaan ensimmäiset näyttönsä Ville Teltosen ja Mikael Granlundin IFK:ta vastaan pelinumerolla 57. Tappara hävisi, mutta uusi tarina oli alkamassa. Saman vuoden lokakuuhun mennessä Tappara joukkueena oli kriisissä. Päävalmentaja vaihdettiin jo muutaman ottelun jälkeen ja uudeksi valmentajaksi tuli Risto Duffa, Jypin mestarivalmentaja. Hän oli saanut Jypistä potkut pari viikkoa aiemmin ja seuraavasta kaudesta oli jo sopimus Rauman Lukkoon, joten Duffan pesti oli koko ajan tarkoitettu väliaikaiseksi. Barkov oli tähän aikaan yksi junioreista, joita pidettiin silmällä SM-liigaa ajatellen. Reservilista tuli ajankohtaiseksi, kun Duffa halusi tehdä muutoksia ja 5 pelaajaa lähti pois. Tappara teki yhteistyötä Mestiksessä pelanneen Lempäälän Kisan kanssa ja Duffa toivoi apuja sieltä. Hän matkusti Tapparan toimitusjohtajan Mikko Leinosen kanssa katsomaan ottelua Lempäälään, mutta luovutti jo ensimmäisen erän aikana. Kukaan ei vakuuttanut. Erätauon aikana Duffa ja Leinonen ajoivat Tampereelle, missä käynnissä oli samaan aikaan Tapparan A-nuorten ottelu. Sasha teki vaikutuksen heti. Duffa kertoi myöhemmin NHL.comille. Duffan tulo ei ollut tehnyt heti muutosta Tapparan ongelmiin. Ensimmäisessä ottelussa valmentajan vaihtamisen jälkeen Tappara hävisi Lahden Pelikanssille 0-4. Sinä iltana Barkov sai kehotuksen olla valmiina pelaamaan seuraavana iltana kotiottelussa Espoo Bluesia vastaan. Asiasta tuli virallista lauantai-päivänä 1. lokakuuta 2011. 16-vuotias Barkov asteli A-nuorten seasta SM-liigajoukkueen pukukoppiin, kun hänet nimettiin kakkosketjun keskelle Jukka Peltolan ja Miikka Männikön väliin. Vielä silloin Barkov pelasi poikkeuksellisesti numerolla 17. Sekä hänen että isänsä tutummaksi tekemä numero 16 oli kanadalaisen Joey Tenuten käytössä, kunnes hänkin lähti joukkueesta marraskuussa Itävaltaan epäonnistuttuaan Tampereella. Barkov oli SM-liigan historiana toiseksi nuorin kenttäpelaaja. Heti debyytissä hän kuitenkin rikkoi ensimmäisen ennätyksen. Tappara voitti Bluesin 3-1
ja maaleista toisessa Barkov syötti kiekon Kalle Kaijomaalle, jonka rannelaukaus upposi Bluesin maaliin. Barkovista tuli SM-liigan historian nuorin tehopisteen tehnyt pelaaja. Ennätys numero 2 syntyi ottelussa numero 2, 3 päivää debyytin jälkeen. Vastassa oli Ässät ja Tappara voitti taas. Toisessa erässä Tappara meni 2-0 johtoon, kun Barkov ohjasi Jussi Makkosen laukauksen maaliin. 16 vuoden, 1 kuukauden ja 2 päivän ikäisenä Barkovista tuli SM-liigan kaikkien aikojen nuorin maalintekijä. Aiempi ennätys oli vuodelta 1975. Barkov oli aina ennenkin kulkenut aikansa edellä pari askelta pidemmällä kuin samanikäiset kaverit. Nuorten SM-liiga oli tarkoitettu noin 18-19-vuotiaille pelaajille, mutta Barkov nousi sinne jo 15-vuotiaana. Ennen nousua SM-liigaan hän pelasi saman kauden aikana otteluita A-nuorissa, B-nuorissa ja C-nuorissa. Vuodenvaihteessa 2011-12 hän pelasi 16 vuoden ja 4 kuukauden ikäisenä alle 20-vuotiaiden MM-kisassa kolmosentterinä ja oli Suomen kaikkien aikojen nuorin kisapelaaja. Turnauksen aikana hänestä tuli kisahistorian toiseksi nuorin maalintekijä. Uskomattomasti 16-vuotiaan pojan poissaolo SM-liigan joukkueen kokoonpanosta oli tässä vaiheessa Tapparalle aito huolenaihe, kun kisat olivat käynnissä kaukana Kanadassa. 7 ensimmäisessä SM-liigan ottelussaan Barkov teki 4 pistettä. 12 ottelun kohdalla pisteitä oli jo yhtä monta kuin pelattuja otteluita. Suomessa oli koko vuoden 2011 ajan hehkutettu Mikael Granlundia, mutta mitä pidemmälle vuosi eteni, sitä enemmän huomiota sai myös Barkov. En ajatellut, että koko ajan pääsisi pelaamaan. Ajattelin aluksi, että muutaman pelin pääsisi kokeilemaan. Barkov sanoi jatkoajalle päästyään vakituisesti myös ylivoimavastuuseen. Tapparassa ja Barkovin perheessä sitouduttiin täysillä saattamaan nuori lupaustähdeksi. Barkov lopetti koulunkäynnin ja panosti kaiken jääkiekkoon pelatessaan SM-liigaa juniorisopimuksella. 17-vuotiaana hän oli lähes 190-senttinen ja 88-kiloinen. Mitat olivat jo lähes NHL-tasoa, vaikka kasvuikä oli kesken. Tulevaa ei tiedä varmaksi vieläkään, mutta uskon, että Sasha voi pelata SM-liigaa kovemmissakin sarjoissa. Hän on jo joissain asioissa parempi kuin minä, Barkovin isä sanoi noin 2 vuotta ennen NHL-varausta. Ensimmäisellä kaudellaan SM-liigassa Barkov teki 16-vuotiaana 32 ottelussa 16 pistettä. Kausi jäi kesken, kun Barkov sairastui mononukleoosiin. Hän ehti kuitenkin myös tehdä Tapparan kanssa ensimmäisen ammattilaissopimuksensa, joka oli 3 vuoden mittainen. Vuosi 2012 oli Tapparalle tärkeä. Päävalmentajaksi tuli Jukka Rautakorpi, joka oli voittanut isä Barkovin kanssa Tapparassa mestaruuden. Alettiin rakentaa menestysputkea, josta muodostui vuosien vieriessä varsinainen dynastia. Tapparasta tuli jatkuva finalistijoukkue. Kauden alla Tapparaan palasi Ville Nieminen, joka oli pelannut edelliset kaudet ulkomailla. Hänestä tulikin yksi tähdistä, sillä Nieminen oli runkosarjan 8. paras pistemies ja 4. paras maalintekijä. Ehkä jopa paremmin hänet kuitenkin muistetaan Tapparan teinilupausten mentorina. Nieminen oli 35-vuotias. Hänen ketjunsa keskushyökkäjä Barkov ja toinen laitahyökkäjä Henrik Haapala olivat puolestaan yhteensä 35-vuotiaita ja kurvasivat Hakametsän pihalle mopoauton kyydissä. Kauden 2012-13 mittaan Niemisestä tuli Barkoville melkein henkilökohtainen valmentaja, yksi kasvutarinan tärkeimmistä hahmoista. Hänen isänsä opetti minut hyväksi pelaajaksi, joten minun tehtäväni on auttaa häntä, Nieminen kertoi. Barkov oli saanut luistimet jo 2 vuoden iässä, mutta pelasi myös jalkapalloa ja tennistä. Samoin rakkaus jääkiekkoon ja halu kehittyä säilyi SM-liigassa, ehkä vähän liiankin vahvaa. Tapparassa oli jo hyvissä ajoin päätetty, että Barkovia ei enää päästetä A-nuorten mukaan, vaikka hän olisi ollut sinnekin 2 vuotta alaikäinen.
Rasitus olisi ollut turhaa ja Barkov oli valmis jatkamaan suuressa roolissa SM-liigassa. Päävalmentaja Rautakorpi sanoi kauden aikana, että joutuu silti jarruttelemaan Barkovia työmäärän suhteen. Tappara esimerkiksi tarjosi pelaajille jääaikoja omatoimiseen harjoitteluun ja useimmat pelaajat varasivat yksittäisiä vuoroja. Barkov oli kuitenkin toisesta ääripäästä ja varasi kaiken, mitä muilta jäi jäljelle. Homma meni siihen pisteeseen, että jouduimme kieltämään häntä menemästä omatoimisille jäille. Rautakorpi paljasti myöhemmin Aamulehdessä. Tämä kielto ei riittänyt. Rautakorpi kertoi kulkeneensa yhtenä päivänä sattumalta Tampereen kaupungin jäädyttämän ulkokentän ohi. Hän oli siellä höntsäämässä ja jäi siitä kiinni, Rautakorpi paljasti. Kesällä 2012 Nieminen, Barkov ja Haapala treenasivat yhdessä lähes päivittäin. Kaikki tehtiin yhdessä ja Barkov luotti Niemisen päätöksiin täysillä. Tuloksetkin alkoivat näkyä heti kauden alussa ja SM-liigan otteluohjelmakin oli rakennettu täydellisesti. Tappara nimittäin pelasi heti Tampereen herruudesta Ilvestä vastaan. Entä Barkov? Hän pelasi paikallisottelussa 16 minuuttia, kun Tappara voitti 7-1. Barkovin tehot olivat 2+1, Niemisen 2+2 ja Haapalan 0+3. Kyllä ne vaan on niin saatanan hyviä pelaamaan, Nieminen totesi jatkoajan mukaan. Kauden toisessa ottelussa Barkov teki maalin Kalpaa vastaan, kolmannessa ottelussa Plussia vastaan. 3 otteluun syntyi siis jo 5 pistettä, joista 4 oli maaleja. Tässä vaiheessa myös NHL-kauden piti olla alkamassa, mutta työehtosopimuksen umpeutuessa pelaajat menivät lakkoon. Niinpä NHL-pelaajia valui koko ajan myös SM-liigaan, mutta se ei hidastanut Barkovia. Kykyjen etsijät matkustivat ympäri Suomea katsomassa nuorta hyökkääjää, jonka tietokone raksutti nopeammin kuin aikuispelaajien. Samalla varauskuume alkoi nousta. Kauden alussa Barkovia ennakoitiin ikäluokkansa 3. parhaaksi pelaajaksi. Jouluun mennessä puhuttiin jo mahdollisesta ykkösvarauksesta, kun Barkov oli tehnyt 28 otteluun 28 pistettä. Yksi suurista pettymyksistä on, että SM-liigassa ei koskaan saatu nähdä Barkovilta kokonaista kautta. Ensimmäisen päädyttyä sairasteluun, toinenkin katkesi lopulta etuajassa. Rautakorven Tappara sijoittui runkosarjassa toiseksi ja raivasi pudotuspeleissä tietään IFK:n voitoin 4-1. Tämän sarjan viimeisessä ottelussa Barkov, joka oli syöttänyt 4 maalia, otti vastaan taklauksen ja väänsi olkapäänsä. Välierien alkaessa Tappara kertoi, että vamma oli pelättyä pahempi. Barkov joutuisi leikkaukseen eikä pelaisi kevään aikana enää lainkaan. Tappara silti jyräsi Rauman Lukon suoraan 4. ottelussa, mutta finaalissa sen 2-1 johto-ottelusarjassa kääntyi tappioksi, kun Porin Ässät voitti 3 ottelua peräkkäin. Barkov seurasi pelejä sivusta, välillä myös Twitterissä, ja päätti uransa SM-liigassa ainakin toistaiseksi hopeaan. Myöhemminkin on spekuloitu, oliko ykkössentteri Barkovin loukkaantuminen se käänne, johon Tapparan haave kultamitalista kaatui. Barkovin varasi lopulta Florida Panthers numerolla 2. Alexander Barkov. Nieminen oli mukana myös reissulla New Jerseyn varaustilaisuuteen ja muun muassa vei Barkovin kuntosalille heti lennon laskeutumisen jälkeen. Aamuisin Nieminen vei Barkovin 7 aikaan juoksulenkille Manhattanille ja piti huolta kehittymisen jatkumisesta siihen asti, että Barkov siirtyi virallisesti NHL-seuran alaisuuteen. Pari viikkoa myöhemmin Panthers teki Barkovin kanssa tulokassopimuksen ja seurajohto kertoi pitämänsä häntä jo valmiina NHL-pelaajana. Saman vuoden lokakuussa Barkov debytoi NHL:ssä ja teki heti maalin. Myöhemmin hän oli mukana muun muassa olympiajoukkueessa, MM-joukkueessa ja World Cup-joukkueessa ja voitti NHL:n parhaan puolustavan hyökkäjän palkinnon ennen kuin johdatti Floridan Stanley Cupiin kautta aikain ensimmäisenä suomalaisena kapteenina. Vuonna 2024 hänet valittiin Suomessa vuoden urheilijaksi ensimmäisenä jääkiekkoilijana koskaan.
Tapparan mestaruusvuodet tulivat Barkovin kannalta aavistuksen liian myöhään, mutta silti hän on halunnut auttaa seuraa eteenpäin. Nykyisin Barkov on kasvattajaseuransa 3. suurin omistaja. Hän osti vuonna 2020 10% osuuden Iltalehden mukaan yli 500 000 euron sijoituksella.